No morjesta, mä halusin tähän alkuun todeta, että Sohvan uudet nettisivut on avattu yle.fi/sohva. Tervetuloa Ville Hermannin valo. Terppa, terppa. Mikäs more? Tässähän tää. Just joo. Olisit halunnut jotain syvällisempää analyysiä? Ei, mä ajattelin vaan, että kohteliasta kysyä. Niin on, small talk. Kyllä, kyllä. Mä koen, että mun niinku spirituaalinen koti on Los Angeles, jota mä yritän niinku tuoda tätä käyttäytymismallia myös tänne meidän kotoiseen kylmään Suomeen. Näin. Mut sun spiritual home oli viime viikolla Englannissa. Kerros vähän sen. Ei, se ei ollut spiritual home, vaan se oli ihan fyysinen. Fyysinen työkeikka. Charles Streetin helvetin kanssa. Mä oon käsittänyt, että Englannissa ei hirveän suuri tämmönen metalli boomi tai metallikenre on olemassa. Tuohan bullshit. Siitä ei vaan puhu. No siis Slipknothan oli Englannin virallisen albumilistan ykkönen. Joten tosta aivan turha puhu. Semmoinen Linkin Park on ollut helvetin korkealla siellä. Tää niinku uuden metallin tuleminen, niin on se otettu myös Englannissa hyvin vastaan. Että, mä koen, että meidän tämmönen niinku hypermelodinen tämmönen niinku ikään kuin kasaripainotteinen pilluhevi saattaisi olla hyvää vaihtoehtoa tälle niinku vaihtoehtomusiikille tällä hetkellä. Sitä me yritetään niinku ikään kuin ajaa täällä takaa. No niin, toi Deep Shadows and Brilliant Highlights on teidän eka, mikä on siellä julkaistu. Virallista kyllä. Et se oli importtinaan saanut niitä aikaisempia. Ja tää nyt on ensimmäinen, että ollaan tehty vähän promootiota. Mennään ilmeisesti toukokuussa uudestaan sinne soittelemaan johonkin Bristoliin ja Nottinghamin Rock City, semmoinen hirveän pieni alakerta, mihin mahtuu 50 ihmistä ja siellä kaksi lamppua. Ja siellä mahtaa olla tämmöisessä pienessä aika tiivistä tunnelma. Joo, mutta se on hyvä. Mulla on semmoinen niin hikifetissi, että niin kuin, se on ihana, kun pystyy haistamaan ihmisten hiiä ja ne toivottavasti pystyy haistamaan niin meidän hiiä. Se on niin kuin jotenkin semmoinen niin ekstaattisempi. Mitä englantilainen toimittaja kysyy suomalaisen bändin solistilta? Sitten mä kysyn, mitä. Ja sitten yrittää vähän silleen hillitä niitä aksettiin. Ei, no nythän on kysytty paljon sitä, että monet toimittajat ihmettelee nimenomaan sitä, että muualla Euroopassa levyt on käynyt hyvin kaupaksi, että miksi täällä ei ole tapahtunut mitään. Sitten mä yleensä haukun levyyhtiön pystyyn ja sanoin, että meillä ei ollut aikaa. No mitkä teillä on sitten tämän myötä tavoitteet englannin suhteen? Tai onko odotukset sellaiset, että saattaisitte olla äärettömän suosittuja siellä jossain vaiheessa? Ei, se on sillä tavalla yksi niin kuin paska hailee, jos nyt vähän kiroilee, että mitä siellä sillä tavalla tapahtuu. Mitä mä toivon, mikä olisi niin kuin bändille kaikista kivin, olisi se, että seuraava levy tuli sulossa, meillä olisi mahdollisuus käydä aina keikkaille siellä Nottinghamin Rock Cityn pienessä alakerrassa uudemman kerran, ikään kuin jatkuvuutta. Ei siellä ole niin merkitystä, että ollaanko me niin kuin the next big thing vai ei. Te oli kaksi keikkaa siellä, jotka ilmeisesti oli täynnä molemmat. Hyvin. Joo, mutta se, periaatteessa me soittiin The Missionin kanssa, siis lämmiteltiin heidän, tämä vanha Jötti-bändi, joka lämmitteli meitä taas Saksassa, niin tämä oli tämmöinen ikään kuin vaihtokauppa. Ja torstaina meidän oma semmoinen pienen klubi kuin The Barfly Monarch-nimisessä pubissa, pubin yläkerrassa. Oliko se parista henkeä 250. Ja se oli aika hauska tämmöinen internationaalinen meeting pointti, koska siellä on ihmisiä Suomesta, Saksasta, Sveitsistä, Itävallasta, Espanjasta, Italiasta, Ranskasta, Hollannista, Kreikasta, Israelista. Ja oli se muutama englantilainen. Se oli aika jotenkin outo tilanne. Kiva. Mä oon sulle Ville muutama katsoja kysymys, mutta sitä ennen katsotaan Hard Day Every Moment.